Aston Martin kaikilla herkuillaan. Räjähtävät raketit tuossa ja konekiväri nousee tuolta katosta ja hohtovanteet, joista tulee piikikkäät saumat ja aseavain. Joo, tässä tämä ase nyt on. Tässä on tämä lisäkahva, missä on lisää panoksia, tähtäin, ultraviolettisäteily, joka paljastaa valkoiset vaatteet. Ja sitten on tietysti tämä kahva tässä, millä voit kolkata vihollista. Irroitettava tämä, mikä tämä nyt on, mikä se nyt on, lipas. Plus sitten vedettävä kahva ja sitten säädettävä tähtäin. Ja sitten tuosta kun väännät sieltä... Kiitos. Jaa vain. Juu, tässäkin on erikoisoa. Tässä on tämmönen juttu, että se uppaa veteen. Kiitos. Mitä saa olla? Ottaisin pullon Agetto balsamiccoa. Herralle? Maitoa. Raviste. Mitä saa olla? Pullo Agettino balsamiccoa. Herralle? Maitoa. Raviste. Mikä sen pullon nimi oli? Mitä saa olla? Ottaisin pullon Agetto balsamiccoa. Herralle? Maito. Ravistettuna, ei sekoitettuna. Tulee. Tuosta ravista pois. Mitä saa olla? Ottaisin pullon Agetto balsamiccoa. Herralle? Maito. Ravistettuna, ei sekoitettuna. Tulee. Tarvitsisin tietoja. Ja mitäs tietoja? Organisaatio X:stä. Joo, mulla oli yksi kaveri, joka työskenteli siellä kerran. Se selitti jostain pommisuunnitelmista, mutta sitten se kuoli. En tiedä paljon, mutta niiden päämaja on tuolla jossain Härkämäissä. Ota tuosta uudestaan. Agetto balsamicco. Maito ravistettuna ja sekoitettu. Noin, olkaa hyvät. Mutta lopulta hän kuoli. Tapettiin työnsä puolestaan. Ei viitsi edes avata näitä valmiiksi. Otan osaa. Hän... Tiedätkö missä hänen päämajansa on? No jotakin kyllä tiedän. Runosmäessä. Tärkeimmän osoitteen saa kyllä selville, mutta en tässä nyt muista sitä, mikä sitä pulloa vai. Kiitoksia. Ai saatana! Ai vitsi. Mä astuin nastaan päällä. Ai vittu! Täytyis vähän paskua maitoa. Ei,